sunnuntain puolella 1 ja 10 vielä myöskin lähetys. Mutta se on huomista rallia. Sen tässä Stefano Marini, italialaiskuljettaja, avaus erikoiskokeen startissa ja vastassa on portugalilainen Bernardo Sousa. Ja molemmat kuljettajat luottavat N-ryhmän valtamerkkiin Mitsubishi. Mielenkiintoinen startti siis Ruotsin MM-ralliin tällä lyhyellä 1,9 kilometrin mittaisella erikoiskokeella. Subarun Petter Solberg nopein, sitten Ford kaksikko Latvala Hirvonen seuraavina ja Sebastian Loeb 4. Mutta erot totta kai kärjessä niin minimaalisen pieniä, että ne eivät juuri mitään ratkaise, kun kilpailu todenteolla sitten tämmöisillä perinteisillä metsäerikoiskokeilla huomenna käynnistyy. Aamun ensimmäinen erikoispuhe huomenna Suomen aikaa kello 10.39. Huomisen päivän ohjelmassa kaiken kaikkiaan erikoiskokeita on 7. Huomisen illan päätteeksi tämä sama Karlstadin yleisöerikoispuhe vielä uudestaan myöskin. Ruotsi on tällä kaudella MM-sarjan ainoa niin sanottu talviralli. Viime vuonna mukana oli myöskin Norja, mutta tälle kaudelle Norja ei sitten MM-sarjaan mukaan tullut. Ruotsi edustaa nyt sitten ainoana talvisia olosuhteita oikein kunnolla. Tällä yleisöerikoiskokeella lämpötila on tällä hetkellä jokseenkin nollassa ja lunta eikä jäätä juuri ole. Reitiparalla sitä on hieman enemmän, mutta saa nyt sitten nähdä, kun tuon erikoiskokeet viikonlopun aikana menevät. Kuten tuossa aiemmin jo tuli mainittua, niin viikonlopuksi on erittäin lauhaa säätä luvattu jopa 7 astetta. Tässä Marini vetää tämän parin voiton 1.43,7